Hei Raisio! Tervetuloa Tukkutorille ja nyt raikuvat aplodit. Minulla on ihastuttava myös Karim. Tervetuloa! Laitapa päälle. Jatka laitan mikrofoni päälle. Hei, tervetuloa Karim. Vielä kerran raikuvat aplodit. Mahtavaa Karim, että pääsit paikan päälle. Ihana olla täällä teidän kanssa raisiolaiset. Mun täytyy heti ottaa yksi valokuvaa, että mä saan päivittää sen Twitterin. Hetki pieni. Okei. Onko sulle kiire, muija? Ei, muijalla ei oo kiire. Ihan, antaa mennä vaan. Niin, sä olet toissa täällä. Niin, mä olen töissä täällä. Haluatko, että mä otan sen vai? Ei tarvitse, mä osaan kauttaa mun puhelinta. Okei. No, sit odottelen. Raisiolaiset, heiluttakaa mulle, kiitos! Kädet ylös! Kiitos paljon. Tuliks hyvä kuva? Ihana kuva. Ihana sommeläinen kesäkuva. Hei Karin, mitä sinulle kuuluu? Mulle kuuluu oikein hyvä. Kiitos kusasusta. Aha. Ihana nauru siellä jollain lapsella. Mulle kuuluu oikein hyvä. Mä olen somessa on kesä. Otetaanko pienet uploadit kesälle? Ehdottomasti. Mutta oikein hyvä kuuluu. Mä tulin Porista kotoa. Aamulla lähtin. Aamulla Porissa vaimo. Ihana kotimainen muija. Ja 6 lasta. 6 lasta? 6 lasta, kyllä. Okei. Onko tyttöjä ja poikia? Sekä että. Sekä että? Kyllä. Okei. No miten se Raisio? Onko Raisio Karim sinulle tuttu? Tunnetko ketään raisiolaisia? Kuule muija, mä kävin juuri läpi mun kaikki, joka ikisen Facebook-ystävän ja Twitter-seuraajan. Enkä mä löytänyt yhtään raisiolaista. Mistä se johtuu? No en mä tiedä mistä se voi johtua, mutta se pitää korjata tänä päivänä. Nyt. Ehdottomasti. Mä haluan jokaisen teidän kanssa yhteiskuvan sitten tämän keikan jälkeen. Pidetäänkö sovittuna? Se on sovittu homma. Hei Karim, tuosta perheestä kun oli puhetta, sillä on 6 lasta, se tyttöjä sekä poikia, mutta miten tapasit vaimosi kanssa? Mua jotenkin kiinnostaisi nyt tietää. Ai missä oli ensisilmäys? Miten iskit sinun muijan? Kotimaisen muijan. Somessa tietysti. Oliko joku lavatanssitilanne? Vai joku Se oli meillä sellainen porilainen illan istujaiset. Uuden porilaisen orkesterin keikalla. Mä voin tehdä arvoituksen mikä panti se oli. Se ei ollut päivä. No mikä se voisi olla? Yö. Hyvä, joo. Kyllä. Ai siellä joku porilainen. Ihana raisiolainen muija. Mistä sä olet? Maskusta. Ihana sä olet joka Älä katso mua tolla lailla, kuule. Mulla on vaimo 6 lasta, ei ole aikaa sinulle. Sä olet muohassa 5 vuotta. Ai että sentään. Sulla Karim varmaan kyllä treffikutsuja tulee kesän aikana aika paljon, vai onko tullut? Aina jonkun verran. Täytyy olla kiltti ja sanoa kohteliaasti sitten aina kiitos ei. No minkä mä voin tehdä? Mä olen varattu sonne. Kyllä. Hei, mitä sun Karim kesään kuuluu? Mitä teet kesäisin? Mitä harrastat tai mitä tykkäät viettää aikaa? Näin kesäisin. Mitä? Anteeksi. Näin kesäisin siis. Joo. Sä kysyit. Joo. No mulle kuule, sä tiedät Suomessa pitkä talvi. Pimeä, sitten tulee kevät, ihanasti valoa, aurinkoa, lampo, alkaa kevät muuttua. Mulla on yksi harrastus, mitä mä teen kesällä, se on lintuponkaus. Ai ja kyllä. Ja se yksi laji, mitä mä seuraan eri toteen, se on pullu. Ihania pulluja. Alkaa liikkua tähän näitä vuotesta. Missäs päin niitä parhaita puluja mahtaa olla? No, missä vain? Rannalla,
Torilla pulla, isoja pulluja, vähän pienempiä pulluja. Yleensä se on sillä lailla, että mitä isompi se parempi tulee. Okei. Sonni siellä tietää mistä mä puhun. Sä taidat olla joku raissiolainen pullumestari. Mikä täällä paras paikka ponkaillaan? Kerro vaan, meitä kaikkia kiinnostaa kovasti. Pulluja, ehkä voi olla. Mutta se mulle sellainen hyvin intensiivinen harrastus. Koko kesän menee. Mä otan valokuvia ja laitan internettiin ja Twitteriin ja sillä lailla. Tiedätkö sä Sonni hyviä pullusivustoja internetissä? Me voidaan vaihtaa tietoja myöhemmin. Verkostoitutaan, sä tiedät. Ai jestas sentään. No mutta tuli muuten mieleen, kun olet Porista kotoisin, Kari. Eli tuliko juhlittua Sien mestaruutta millä tavalla? Totta kai tuli. Me ollaan oltu nyt Porissa kohta 6 viikkoa aivan umpitummelissa. Hajukankaalla. Nakit takkaraivolla koko porukkaa. 35 vuotta. Mä olen pahoillinen. Onko täällä TPS kannattajia? Varmaan on. Mä olen pahoillinen teitä puolesta, mutta nyt oli Asien vuoro voittaa. 35 vuotta edellisestä mesta. Mä olen, kuule, muija. Mä olen vanha latkajätkä. Ai jaa, missä sä oot pelannut? No Porissa, tietysti. Niin. Mä olin porilainen latkajätkä. Arvaa, olinko mä puolustaja vai maalintekijä? Sä ehkä oot ollut maalintekijä, mutta nyt sä voit olla puolustaja. No kai se näkee jo takatukasta. Mä olin maalintekijä. Joo. Mallitukki. Mut mulla oli yksi erittäin hyvä pelikaveri silloin mallivahti pienenä nimeltä Karim Takko. Oletko kuullut? Sairaan nopea rappula 8. Mä aina heittelin Karimille ulamuijia. Älä lähte sinne. Mutta kyllä se on mulle jääkiekko on lähellä sydäntä. Niin kuin kaikille sommeläisille, kyllä. Pelaako lapset jääkiekkoa? Kyllä jotkut pelaa jo, kyllä. Hyvä, se on hyvä harrastus. Hei Ben Zyskowicz, hänestä on nyt puhuttu, että hän olisi sinun sukulainen, kenties veljesi, serkkusi. Mikä nyt on se oikea totuus? Pitääkö paikkansa? No, sä muija olet lukenut lehtiä. Siitä on ollut juttua julkisuudessa, että Ben Zyskowiczin kansanedustaja olisi mulle veli. Hän ei ole mun veljeni, mutta hän on tavallaan sukua. Hän on mun kalun kanssa. Aha. Hän pitää ihanasti huolta mun kalusta. Aivan. Rakastaa mun kalua. Okei. Marjattaa. Selvä. Kyllä. Heillä on kaikki sitten hyvin. On, ehdottomasti. Mulla tuli puhelimessa yksi valokuva viime kesältä sukujuhlilta Penistä ja kalusta. Haluatko nähdä? En mä halua. Tai no, voit sä näyttää? Mä näytän sulle myöhemmin sitten. Joo. Miten Kyllä. oot kovasti ehostautunut myöskin esiintymisen puolella laulajana. Onko laulu aina kiinnostanut? Olet ilmeisesti levyä tekemässä. No me sommeläiset, sä tiedät, me ollaan tanssilava kansa ja iskelmäkansa ja musiikki lähellä sydäntä. Mun levy tulee ensi viikolla. Ensi viikolla? Ensi viikolla tulee. Ja jos mä saan esittää teille yhteen kappaleen sitten tässä kohtaa, niin se olisi kiva juttu. Onko se ok? Onko ok? Kiitos paljon raissiolaisia, te olette liian ystävällisiä. Pian pääset esiintymään, Karime, mutta miten löydät aikaa perheellesi? Sinulla on levy tulossa, keikkaa paljon, kirjat ympäri Suomea ja sulla on aina joku netti päällä ja paljon mesetät ja teet kaikkea mahdollista, niin onko perheelle aikaa? Mitä teet perheesi kanssa? No meille sommelaisille tärkeä on perhe. Ja toinen mikä on tärkeä on tuo. Ymmärrätkö muja? Ymmärrän. Hyvä. Mä teen töitä joka päivä. Mulla on elämässä sellainen rutiini. Mä vien aamulla lapset tarhaan.
muija toihin. Mä menen itse toihin, koko päivä töissä. Sitten mä tulen kotiin, mä pesen puukin, laittaa ruokaa. Ja illan tulleena mä tuututan muijan. Ja joskus, jos muija ei saa unta, joutuu tuututtamaan monta kertaa. Okei. Selvä. Se on semmonen sommelainen rutiini. Rutiini, hyvä. Että rutiineja pitää olla. Kyllä. Ja kerran viikossa kunnon kanni. Ja Johan jaksaa. Kyllä. Hei, juhannus on pari viikon kuluttua. Minkälainen on teidän perheen juhannus? Meillä on huvina perinteinen sommelainen juhannus. Kyllä. Me mennään mokille. Me mennään isolla porukalla, koko sukuperhe. Meillä siellä kiva mokkipaikka. Laitetaan ruoka, uitaan. Ihana puhtas vesi, sä tiedät. Ja sitten sillä lailla meillä menee se ilta. Illan tulee me poltetaan saunaa. Mitä? Okay. Poltetaan sauna? Poltetaan saunaa, se on mellainen perinne juhannus. Ja aamulla me lasketaan, että montako hukkuu. Toivottavasti on hyvin käynyt, ettei ole tarvinnut kovin montaa kuin nollaan päästä. No sä tietää, että tämä meni vähän huumoriosastolle. Joo, kyllä. No mutta se on ihanaa, että on mökkiä suku ympärillä juhannuksena. Mitä sä teet juhannuksena? No. Jos mä saan kusasta? No kyllä saa kusasta. Minä lähden käymään. Porilainen aksentti, se tarttuu. Joo, se tarttuu helposti. Mä lähden matkoille. Saatko kusua minnekään painsa mennä? Ajattelin Ulkomaille? Ulkomaille. Oletko sä somelainen ollenkaan? Kyllä. Mutta saa suomalaisetkin käydä välillä ulkomailla. Totta kai saa käydä, ehdottomasti. Helteellä, niin kuin sanotaan. Niin. Mutta hei, hyvä yleisö, nyt voitais kokeilla, miten teistä lähtee ääntä. Jos minä lasken 3, niin saatte huutaa niin kovaa, kun lähtee. Onko se Karim? Karim. Okei, ootteko valmiina? Ja sitten laitetaan biisit soimaan. Ei vielä, kuule, Eikö? mulla on siinä semmonen juttu, mun pitää ottaa siihen kavereita. Mä en jaksa esiintyä yksin. Okei. Mä haluan tänne ottaa muutaman, mulle vähän semmosen avustajan tänne. Sopii, ole hyvä vain. Kiva, kiitos paljon. Ketä mä täältä otan? Kuule, Aani jatkaa. Jos mä kavelen vähän, niin rupeeko kiertämään tämä? Ei kai. Selvä, hyvä. Ihania raisiolaisia. Haluatteko te lapset tulla kaveriksi? Haluatteko? No tulkaa tänne, otetaan lapsikuoro tänne. Siitä eturivistä vain. Siellä on portaat. Ei sieltä, ei tulkaa kiertäkää tuolta jos tulette. Ei saa tulla kiivetä. Siitä. Siellä on rappuset ja muistutan vielä, että Karim, sinähän jaat nimmareita tässä esityksen jälkeen. Ehdottomasti kyllä. Montako meillä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sitten riittää, kiitos. Ei enempää tule liian tautaa. Tulkaa Kiitos tänne paljon. Tulkaa tänne päin. Ja Lapset, nyt, tulkaa tänne. hyvä yleisö, nyt raikuvat aplodit ja nyt sitten tässä lapsikuoro ja Karim. Mä näytän kohta heille koreografia vielä. Tässä menee hetki. Älä muija hataile. En hätäile, mä menen sivuun. Ja sitten mä haluan tänne mulle 2 muijaa vielä. Raissiolaista, tule sinä kiitos tänne, tule ihanasti, kiva. Ja haluatko sä vilkkuilija tulla? Sä pääsisit lähelle nyten. Hei, sinä, kuule, punapaitainen. Tule tänne mun kanssa. Tule ihanasti nyten. Ei sulle anneta vaihtoehtoja, taputakaa hänelle. Mä näytän lapsikuoro teille koreografian nytten. Oletteko valmiina? Aina kun mä teen tällä lailla, aina kun mä laulan, niin te teette tällä lailla. Ymmärrättekö? Kassi liikkeelle, nyt nauttakaa mulle. Reippaasti, rappi kassi. 1, 2, 3, 4, hyvä. 1, 2. Tehän olette kunnon rappareita koko porukaa. 1, 2, 3, 4, hyvä. Ja aina kun on kertosae, missä laulaa Karim Tapio. Kyllä. Te teette tällä lailla. Katteet ristiin rinnalle. Ja sitten nuokuttelette.
Onko kaikki mukana? Hyvä. Ihanasti. Muijat, saanko mä pyytää teitä tänne? Tehkää vähän tilaa, menkää kahteen riviin. Tule sä tänne, tule tästä. Tänne. Kyllä. Ja sä vielä siitä viereen. Tällä lailla ja sä kuule siihen. Kiitos paljon. Sun paikka tässä ja sun paikka tässä. Mikä sun nimi on? Helina. Helina. Ihana somelainen nimi. Mikä sun nimi? Saija. Saija. Kiva kun te tulitte tänne, niin me voidaan esittää tämä kappaleen. Teille sama. Aina kun Kerttu saa, me nuokutellaan. Tehkää perässä. Tällä lailla. Hyvä. Ensimmäisessä säkeistössä teitä koreografia tällainen. Tehkää mun perässä. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tehän olette luonnon lahjakkuuksia. Toisessa säkeistössä vähän laitetaan ylävartalo liikkeelle. Se menee näin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Luonnon lahjakkuuksia. Ja kolmas sakeisto on se vähän erilainen. Vaihtellaan siinä, se hankala. Ensin 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Te osaatte sen jo. Antakaa heille aplodit. Muistaako lapsikuoro, mikä oli teidän liike? Rappi 8, kun mä laulan. Ja kun Karim Tappio laulaa, me nuokutellaan koko porukka. Hei kuule, mitä sä vilkuttelet siellä? Sä olet mun tavalla. Keskituppas kuulee esityksen. Sulle tärkeä rooli tässä. Muijat, te olette kartalla. Hyvä. Aloitetaan. Alkaa Kerttu Sakela. Kätet ristiin. Lapset. Hyvä. Ja nuokutellaan. Mä elämästä laulan. Lahteen ensimmäinen säkeistö. Olen suomalainen. Ulla pohjan tahti etelässä Somenlahti. Muinoin usko vitsi pappa. Talvisotaan lähti. Kaatui tiellä raatteen puolesta somelaisen aatteen. Kulli kova jatka, pakkaseen paatui matka. Nukuan jos saat kieleltäs ketterin. Otat haltuun muijat koko somen ja Twitterin. Nää somesonni, luon luut kaikille kurkkuun. Ja mä muille matkan lippu sinne takas Turkuun. Kerttu Sakesen. On pojan tähden lapset mukana, kuva muijat. Mä elämästä laulan. Lahteen toinen sakeisto, muistatteko? Se on Petri ja Karim Zeta Uskovits. Ei olla ruottalaisia, joten turkutus no bitch. Ihanaa, kotimainen muija Flickeris. Seurataan Pallikko Sarasvuota Twitteris. Sos mediassa Hyvä lapset. voi tehdä mitä vaan. Anna mennä. Internet on ihanaa. Muijat, anna palaa. Eikö nyt Ohrasesti. Ollaan kaikki somelaisia lähtökohtaisesti. Kerttu Sae. On pojan tähden nyt tulee se haastava vaihe, nyt vaihtellaan. Mä niitä muijaa ku elovena viljaa. Tykkää, luen nämä kirjaa. Kyllä se on Petri, Someravin Irvin. Ja Karin hiihtää kotikuitusen virpiin. Sunnuttiin some, se on onni. Missä muijat täällä somesonnit? Näinkö nakuja, ollaanko hulluja? Mennä sulla on pomma pumuja. Ja Kerttu Sakesen nuokutellaan. On pojan tähden. Raisio! Mä elämästä laulan. Olen sulla. Tänne. Mä lasken 1, 2, 3, sitten tehdään. Omarettu. Hyvä.
1, 2, 3. Kiitos paljon. Kiitos teille. Kiitos, ihanasti osallistuitte. Tosi hienosti meni. Hyvä lapset, hyvä muijat, kiitos. Kiitos raisiolaiset, mä jätän teitä nauttimaan aurinkoisesta